Mä sain lätkätreeneihin maalivahtivalmentajan mukaan. Iso kiitos Markolle, joka on nähnyt itse asiassa 2 mun tän kauden matsia. Mä laitoin kaverille myös mikin, niin kuulette meidän höpinöitä. Varastaminen on huono. Se joka osalla on. On se kaupasta tai on se täällä. Jokainen oppii tästä videosta varmasti jotain uutta maalivahtipelistä, ellette ole joku Bobrovski. Tai no, kyllä sekin oppis. Meillä oli kans muitakin vierailevia tähtiä paikalla treeneissä. Mä oon siis kaikki tän kauden treenit uploadannut mun kakkoskanavalle, mutta mä oon nyt yhdistänyt mun 2 kanavaa, niin tuutte näkemään näitä treenejä täälläkin jatkossa. Ei enää kaikkia, koska mä haluan pitää täällä isomman kynnyksen videoissa, mutta aina kun on hyvä setti, niin kuin tässä videossa. Ja yksi, mitä mä sanon noille meidänkin jätkillä on se, että haasta. Haasta. Pysy vastassa. Joo, mutta täällä, mä oon puhunut tästä paljon videoilla, tää on se ongelma täällä. Kun Niin. täällä on vähän avonainen puolustus. Sit kun sä oot vastaan, On. mä en oo mikään Bobrovski liikkuu, niin sit jokainen one-timer on maalissa. Ei oo. Mä luotan, että saat ne kiinni. Mut joo, siis täällä on avoimet ovet. Niin. Tää on hirveet paineet, kun veskakoutsi kattoo täältä. Mä pelaan tänään niin kuin ois peli. Oikeesti. Yleensä mä pidän ääntäkään treenata. Tänään pidetään ääntä. Coachi on tyytyväinen. Saadaan kaikki irti tästä. Ei käynyt. Se on putket. Ei ollut! Mitä? Ei ollut Ei putket! messiä. Äsken meinas mennä. Maila vähän jäi. Maila jäi joo. Mut sä itse huomasit sen ja se on pääasia. Joo. Valmis, hyvä. Hienoa. Nyt tulee ikävä... Kun sä torjut ne tonne kulmiin. Haluaisit antaa palautetta. Terve mikä torjunta hei. Tiedätkö mikä siinä oli kiva? Sä olit vastas koko Siinä ajan. oli vaikea kun piti liikkua sen pelaajan mukana vähän. Mut hei, se oli ihan älyttömän hyvä. Hyvä vastaantulo. Ai! Näihin ei vastaan, koska vastustaja tulee 2-0. Syöttää. Hyvä oli. Hyvä haasto oli, just näin. Peitä veto. Syöttö on aina riski. Hyvä räpsäpelinpä. Hyvä. Aika ikävä ohjuri. En nähnyt mihin meni blogista. Semi-ikävä ohjuri tosta. En mä nähnyt kiekkoa edes. Rajake. Kato mikä mulla on tänään. Mikä sulla on? Mä oon Lei Hudson. Okei. Mulla on läppä ulkona, vitun nopea luistaja ja nenäteikka. Okei. Hei, hyvä duuni. Sanotaan näin, että jos siinä on ihan vapaana maali, niin ei se veskarimaali ole. Joo, en mä tiedä, siis... Mä en näin nähnyt, mistä se meni. Menikö sen kilpipuolelle loppupeleissä? Siis mä näin kun se osui pelaajaa, mutta mä en nähnyt sen jälkeen yhtään mitään. Mut hei, nää on näitä, se on taakse jäänyttä elämää jo. Vittu, siellä oli tilaa. Jes, ja sit ollaankin valmiina. Nyt on vähän liikaa läpsäpuolella. Takana. Ai nyt ei coachi tyytyväinen, hukkasin kiekon. Kiekko hukkuu. Jep. Sit vaan jää peittoon. Joo. Just sillain, että jos se on mennyt maalin taakse, niin sit vaan jää peittoon. Joo. Se mä tiedän, että sit sun tarvii pää käydä näin. Niin mä en tiedä käsiks mä äsken liian aikaisin, kun se laittoi siitä etutolpasta. Joo, sulla oli vähän itse asiassa sijoittuminen, oli vähän niinku... Sulla tuli jalka vähän näin, Niin. mä en tiedä, sä huomasit varmaan itse. Joo. Ja sit kun se tuli tohon, sit sä rupesit siirtämään. Niin. Ja sit siinä niinku tuli se yksi ylimääräinen liike, minkä takia sit se oli vähän, mut hei, Joo. siitä selvittiin. Kyllä. Kerrankin pakit teki mitä nyt pitää tehdä. Niin, just näin. Onko se koskaan saanut niinku kunnon veskavalmennusta? En ikinä. Ei uskois. Mun täytyy sanoa se, että ei uskois. Oikeesti? Niin, joo, siis ei Joo, oikeesti. se, kun mä oon aina, en mä ikinä SM-tasolla pelannut Suomi-sarjaa mestistä, niin mulla on ehkä niinku vuoden mun elämästä about veskakouttattu. Et välillä on ollut niinku treenejä, missä on tullut joku veskakoutsi tai sit on ollut ehkä niinku joku kuukaus jengissä, jos on veskakoutsi, mutta ei se enempää. Ei uskois niinku oikeesti. Hieno peitto. Ei ollut sun. Laitetaan Jaken piikkiin tää. Hienosti, hyvä. Hyvä maltto, hyvä vastaantulo. Ei me. Valmiina. Hienoja ylös. Hyvä. Maljes!
Malja se! Huuda, ohjaa pakkeen, just näin. Ja sieltä. Maria Kyllä. pois. Kaikki vetää siihen. Showman. Mä kerron kaikille katsojille tarina, että me ollaan aikoinaan oltu Ekinkaan 2018, näin 2008, niin Joo. Portlandissa dominoinut. Kyllä, niin oli. Sillä mä näin sitä ekaa kerran. Ai. Saatana. Se olisi pitänyt saada. Hyvä oli. No se ei saa mennä. Ihan hyvä rebound control. Hyvin kulma. Kato, sieltä tuli pakilta tuli saman tien. Toivottavasti tuli tohon videolle. Hyvä kulmapeitto. Ai, terve. Ja sit vaan ylös. Mahtavaa. Hienoa. Pari kivat tilanteet siihen. Joo. Menikö me turhaan jäihin siinä kolmannessa? Kolmas maalis vai? Niin. Mulla jäi fiilis, että olisi pitänyt olla vaan pystyssä. Se veti aprox. Näiltä tienoilta. Niin. Se oli vähän sivuttaa, ei se se oli vähän outo tilanne. Kyllä mä sanoin, että kyllä tossa vaiheessa pitäisi mennä jäihin, koska just taas se, että sit jos sä et ois mennyt jäihin, niin sä et, jos se kiekko ois pomponut vaikka patjoihin, sä oisit ollut aivan seisovilla ja sit siinä olisi ollut ripari ja sit ois tullut semmonen Niin. jäihin Tuntui vaikka se veto vähän epäonnistui, jos oli jäisiä jotenkin. Ei se kauhean kovaa lähtenyt. Mut se oli tarkka. Niin oli. Kerran kauteen. Nyt oli vähän ikävä tilanne, onneksi ei saanut veto. Oho. On kyllä helmeenä, kun ne leikkaa tosta keskeltä koko ajan. Niin jo. Jake pitää seuraavan kiinni. Tää on kato kiva, kun joku muukin on mun puolella. Mulla on siis... Koska tossakin näkyy hyvin. Tossa tuli äsken semmonen leikkas tosta keskelle. Tässä oli 3-1 maali edessä. Ei, mutta siis noit on koko treenit. Sitten porukka sanoo YouTubessa, että mä en saa mitään kiinni, kun menee 10 maalia per treenit ja ne paikat on tommoset. Niin. Hyvä oli ja sit ylös. Tava. Hyvä. Mut kun tässä on tää, että kun periaatteessa veskarillehan on se veto. Sehän ottaa sen. Mailaa vaan rohkeammin noihin väliin. Ei jumalauta. Rohkeasti. Tökkä. Niin, kiitos. Rohkea. Sitten musta tuntuu, että tohonkin kerkeessä se olisi vähän parempi liikkumaan vain tolpattomalle. Noita on mennyt aika paljon itse asiassa tällä kaudella. Noita maalille nousuu tolleen aika edestä. Ja ne tulee niinku tuolta puolelta. Molemmilta puolilta on tullut tommosia tällä kaudella. Mä en vaan kerkeä patjan messiin. En mä tiedä, pitäisikö mun mailla ottaa enemmän vai pitäisikö varastaa enemmän takikselle vai. Varastaminen on huono. Se joka osalla. Niin. On se kaupasta tai on se täällä. Niin. Mut se, että sit jos sä varastat, niin jos siinä on vähänkään taitavampi kaveri, niin sä heittää liinat kiinni ja sit sä oot täällä näin ja se on tossa tyhjässä. Niin, niinkin on käynyt. Kun periaatteessa yksi, mikä on periaatteessa sen, että sä tökkäät. Miten sä tökkäät? Jos mä tökkään ohi, niin sit mä en kerkeä enää ikinä niinku, Sä voit kans ota siitä mailasta kiinni. Katsotaanko? Joo. Jalaisa! Muista jalkaviivalle näissä, kun kiekko on maalin takaa. Niin, siis yleensä jos mä tökkään, niin mä tökkään vaan niinku, siis tökkään ihan rehdisti vaan tolleen isosti. Tulee. Katsotaan kohta. Hyvä peitto. Ja ylös, hyvä. Omat pelaajatkin on kivasti maskissa. Maljes! Hyvä. Ohjeesta. Kukaan ei kuule, mutta ei se haittaa, sä oot tehnyt sun työn. Ai. Ei jumalauta. Jopa mä kuulin sun huudon tonne. Et maalilla. Niin. Tässä jos taisi peli, niin pakelle vois huutaa niin Joo, älyttömästi. ja siis jokainen pelihän tällä kaudella on mennyt hyvin, kun ei tuu noita. Jos sä tökkäät siitä. Jotenkin noin mä sen yleensä teen. Kuinka nopeasti sä saat, kun sä tökkäs se sillä jäistä, niin kuinka nopeasti saat mailan takaisin? En nopeasti. Mä periaatteessa vaan tökkäsen läpi ajoissa. Tai siitä jos maalille nousee, niin mä pidän vaan niinku näin. Joo. Mutta en mä niinku... Osahan siis se on ihan
kun katsoo noita, niin osahan pitää koko ajan tosta kiinni, kun tökkäsee. Niin. No silloin se paketti pysyy paljon paremmin. Joo. Ja Mut kun sulla ei ole ulottuvuutta silloin niinku yhtään. Ei. Koska sitten taas se, että jos sä tökkäset koko pituudelta, hyvin sijoituttu, kun ei tarvi liikettä tehdä, eikä mene maaliin. Niin koska aina kun sä tökkäät pitkälle sen maila, siinä on aina 2 isoa riskiä, itse asiassa 3 riskiä. Se, että se maila sotkeutuu pelaajan jalkoihin, No niin, se on rankkari tai jäähy. Niin. Se, että joo, saat tökättyä kiekon, mutta sun maila menee tonne vastustajan maalin taakse, sit sä oot ilman mailaa. Niin. Sit se on +/-0. Niin. Ja sit jos se 3, mikä tapahtuu aina lähestulkoon se, että sun paketti hajoaa, että jos se tilanne jää päälle, niin se, Ne. että sit sulla on maila vaan pitkänä tossa noin ja sä et hallitse kilpeä, että sulla on kilpikäsin periaatteessa pois toiminnasta. Vastas. Ja sit tolppa kiinni ja ylös. Hyvä! Tää näin just. Ainoa yksi on mikä se, että oikeasti niinku täällä lähtee testailemaan. Niin. Mikä on itselle paras. Mut just se, että sit jos sä lähdet siinä kun se nousee maalille, jos sä lähdet tökkäämään, niin koittaa venyttää toiselle jalalle tän tolpan kiinni. Jos se tulee tuolta. Ja sitten Se on mun mielestä se juttu, mikä niinku pitäisi tehdä, koska kyllähän NR-veskat saisi ton kiinni joka kerta, kun ne kerkee vaan toiselle tolpalle noissa liikkeissä. Mä tein siis aika kauden alussa päätöksen, että mä en niinku tökkäile kauheasti, koska niitä tuli... eikä siis se on jokaisen oma tyyli. Muista Niin. mitä puhuttiin tuolla sopissakin. Se on jokaisen oma tyyli ja jos ei tökkää, niin sitten ei tökkää. Niin. Valjasai! Anna niin hyvä sinne pohkeisiin vähän peleissä, ei reeneissä. Nois vaan koita pysy pystyssä. Joo, veto tuli. Syöttö tulee aika Ikävä jalasta. tunnelma. Se on ollut tai mennyttä muistissa. Niin. Vituttaa vaan joka maali, minkä päästään. Ei ole sama minkälainen. Mutta... No kun tää on vähän tätä näin, kun tässä ei tule tasaisesti. Vaan sit kun jos tulee, niin se on joku YV-hyökkäys. Ja tossakin oliko 3. Niin. 3 kaveria maali edessä, 1 pakki, niin ja kun se pakki pyörii niin kuin näin tossa. Pysy siinä. Hyvä pelin luku! No välillä jää. Rauhaa! Just sieltä tuli se kauan kaivattu huuto, rauhaa. Ei oo turhaan paljon tässä pelissä, tässä treeneissä kuulunut. Koska ei oo rauhaa, vai mitä? Niin. No toskin seivistä, niin mä näen tosi kauan, että se on takiksella, mutta pitäis Joo. vetoakin vähän. Kyllä mä toskin vähän varastin, koska on pakko, jos näitä saa kiinni. Mut sä teit just sillä. Mä meinaan just ajattelin, että täällä on takatolpalla. Mä en huomannut, että sä huomasit sen. Niin. Kun sun peli pyörii tuolla, Niin. niin se, että se muutama kerran, jos sä katsot, että onks tuolla äijää, niin siinä vaiheessa yleensä joku tulee ja nousee. Pois vaan! Ja ylös vaan, kun ripari jää eteen. Rauhaa! Hyvä, just näin. Hyvät ohjeet. Yli meni. Tiedätkö mikä on täydellisen sijoittumisen merkki? No, Se, että sun ei tarvitse torjua. osuu tolppaan. Se on sun tolppa. Se on täydellinen sijoittuminen. Okei. Ja nämä on kuitenkin sun parhaat kaverit aina sen 1,5 tuntia päivästä. Kyllä. Muista vedä veto. Oi veto. Hyvä! Se on helppoa kun se osaa. Kiitos. Kato coachin paikan, niin pitää näyttää. NRI ensi vuonna. Eräällä puolella. Oi. Nyt haisi muuten kaulusuoja. Nyt meni toi pleksi vähän paska. Lähti täältä irti. Ei ku. Joo, toi koko paska meni. Tässä vaiheessa vaihoin toisen puolen veskarin kanssa maaliin. Joo, se nasahti siihen. Haasta. Hyvä peitto oli. Aikaa! Kertoo jotain tästä pelistä, kun täällä ei ole jää niin kulunutta kuin tuolla päässä. Vastas vaan. Ja sit tolppa kiinni, hyvä ja ylös. Muista jalka. Hieno vastaantulo. Hyvä. Terve. Nyt valmiina jo. Nyt on sun. Vasta. Ai. Se oli muuten just patjan yli. Paras maalintekosektori. Ja
5 senttiä patja yli veto. Meni just käden altakin. Muistaakseni kun vanhoissa näreissä tuli se vetojuttu periaatteessa. Niin, kun se joo, vetää. kyllä. Tuossa oli just peitetty tämä osa. Niin. Tai sitten oli klassinen joku NR, en muista oliko jopa 06 vielä, mutta se, että siinä oli ennen peliä sä näit pelaavan veskari, sit sä näit, että mikä sillä on heikko paikka. Katso miten Juti nopeasti tuo kaveri menee jäi. Niin tuolla on muu. Ei, mutta toi oli ikävä veto. Noin menee siis ihan huipputasolla. Joo, en tiedä. Ja fiilis, että se olisi voinut jäädä, jos meni niinku, mä tunsin oikein, kun se vähän hipos käteen, mutta ei vaan. Mut sit taas, sit jos sulla olisi räpsä ollut siellä, niin sulla olisi ollut enemmän Niin tilaa ylhäällä. täällä. Niin, se on. Se on aina siis niinku... Helppo sä voit jossitella. tehdä näin, niin. Niin. Ja plus sitten, että sit me voidaan aina kysyä pakelta, miten se pääsee tulemaan läpi. Hienoa! Hyvä Rikkinen, sä oot mun lemppari. Niin, Mä lait. tää mitä mä oon meidänkin veskareille just se, että kun peli on tuolla päässä, niin sä otat tästä chillisti näin ja nyt sä käyt vähän luistelemassa. Mut heti kun vastustaja saa kiekko, kroppaa kääntelet jo siihen mukaan ja periaatteessa sit kun se tulee punaisen yli, niin sun pitää olla kokonaan valmis. Ei Okei. nyt asennossa tarvi olla, mut Okei. Niin, et Kyllä. valmistautuu aikaisemmin. joo. Se on kyllä totta, yleensä mä oon niinku näin vielä punaisella. Mut se, et just, Siis mä otan asennon niinku sinisen yli yleensä. joo. Mut sitten et just niinku, niitä on näkynyt ihan hirveesti niitä, että eikä nyt tarkoita, että täytyy olla koko ajan semmonen Niin. Mut se koko ajan semmonen pieni valmius takaraivossa, koska periaatteessa jos sieltä tulee punaisenkin jälkeen heitto päätyy, sä pääset pysäyttämään sen tänne, tossa pysäytys, sulla on katse jo ylhäällä, sä oot havainnollistanut siinä, että missä äijät on ja Niin. läpi ja syöttöpinnoilla plakkari. Joo. Kato, nyt tulee. Nyt on sun. Se vetää kilpipuolelle. Ai, tippu. Hyvä oli. Torjunta. Pakilta ihan kiva nyt. Nyt oli niinku... Oliko liila peräti? Oli. Yllättävä. Mut toi on kyllä hyvä niinku se, että... Taas menis mennä käden alta. Oli aika samanlainen kuin äsken. Mut se oli hyvä veto, se oli napakka veto. Oli. Kyllä mä vähän heti tunsin ja nyt saattoi mennä läpi. Joo, kun saman tien niin nousi pää, mutta sulle ei tullut sitä niin kun näkee monella se, että tulee joku tommonen, koska se on aina vähän se huono merkki, niin kuin, että tulee veto, että saman tien se joudut katselemaan näin. Joo, mä tunsin, että se saattaa olla, Joo. mutta mä en ollut ihan varma. Joo, sit kun se menee sinne jonnekin väliin, niin Niin. sä tunnet, että hetkonen, että sit se on ehkä tossa. Jep. Koska siis siinä on se, että jos se jää sinne ja mä rupeen liikkuun, niin sitten se kiekko tulee irtokiekko Joo. yhtäkkiä. Et sen takia on hyvä niin kuin se, että jos on vähänkään niin kuin epävarma siitä, että tippusko se vai ei, niin se niin kuin just pää ylös ja ehkä vähän koittaa tästä tasolta, se on tosi vaikea havainnollistaa, että mitä ne pelaajat tekee. Joo. Koska se ei just lähteekö niinku, että suoristuksella selät, nyt on sun. Tää just kato, tässä oli hyvä esimerkki, mä häiritsen sua tässä ihan hirveästi, mutta tää just, Ei, tää että on se hyvä, tää on on maalin takana, niin sä havainnollistat tosta ja läpi, ja nyt sä oot jo vastas ja valmiina, ja se ei muuten mene maaliin. Se jää kiinni. Hyvä haasto. Etukulma kiinni, vastaan. Hieno, hyvä. Tyylillä ei ole väliä, kunhan torjuu. Lämäri. Niin mä olin sanomassa, että musta tuntuu, että mulla on liike, varsinkin pystyssä tosi huonoa. Ja tästä tuolta tulee, niin valmistanut vetoa, mutta mulla niinku, vaikka tää terä hukkuu, mulla menee tosi paljon vaikka se joku kertaa Joo, tosta se menee maaliin vähän yli. se. Mä en niinku löydä sitä tolppaa jotenkin. Ja sit mulla on koko pakka vähän niinku hajallaan heti. Mieluummin överit kuin vajarit. Niin, mutta mulla on mun mielestä niinku, mun huono juttu on pystyssä liike. Niinku, tai isoin kehityskohta. Pystyliike. Se on sun hyvä pelaaminen, hyvä oli. No pakilta ei niin hyvä ollut, mutta vastaan, sun on hyvä. Pystyy. Hieno. Jotenkin Se- mulla on niinku vaikea ilman, että mulla lähtee se asento niinku liikkuu messissä. Yleensä mä nostan tosi paljon selkää, kun mä yritän liikkua. Niin et selkä tuntuu, että se vähän nousee liikaa. Kun Mä tiedän sen itse, mutta mulla on vaan niinku paljon helpompi jotenkin liikkua silloin, kun mä oon suorassa. Jollain tavalla. Tilaa! Tästä mä tykkään, kun sä huudat oikeastaan niinku rauhaa ja näin. Siis treeneissä mä teen sitä tosi vähän, mutta Peleissä enemmän, peleissä mä joo. huudan kyllä ihan koko ajan. Ja niin se pitääkin, koska se, että kuitenkin saat sen pakin
silmät sen selässä. Reellisesti mä treeneen yleensä sano mitään, mutta nyt kun sä oot täällä, niin mä odotan vähän enemmän tosissaan. Se mitä mäkin oon koittanut se, että jos sä nyt peleissä huudat joka tilanteessa, niin koita treeneissä joka 3, joka 4 tilanne. Niin. Just tällainen niin rauha. Se on oikeastaan rauha ja sit just maalilla, koska no niin, nyt tulee peleissä enemmän. Siis se on moni nuori veskarikin varmaan katsoo tätä, niin se on oikeasti ihan super tärkeä pakeille ja kaikille tietää niin noita juttuja. On. Eiku ei ne näe samoja juttuja kuin siinä. Veskarihan näkee eniten mitä täällä oikeasti tapahtuu. Näkee. Läpi! Just näin, mutta meidän pakit ei kuuntele. Nyt haasta, nyt haasta, nyt haasta, nyt haasta. Hieno. Toi oli älyttömän hyvä huuto toi läpi. Vastaavaa. Hieno, hyvä venytys. Tää oli hyvä huuto tää läpi. Joo, toi oli siis semmonen juttu. Mä olin tosi huono junnos niin kommunikoimaan. Mä huomasin sen vasta yli viimeisenä vuonna, että vittu tähän pitäisi puhua jotain. Joo, mä oon sitä kanssa tuolla niin koittanut sanoa, että puhukaa. Siis se on ihan yleinen ongelma siis niinku jääkiekossa se, että ei puhuta. Niin. Mut just se, niinku, että tuolta tulee vaikka roikkukiekko, vaikka me ollaan ylivoimalla, tulee roikkukiekko. Niin ainahan pakit tulee yleensä vähän niin kuin näin hakemaan, Niin. että selkä suorana. Mut sit jos sieltä tuleekin yhtäkkiä niitten nopein kaveri, niin sit sä huudat, että yksi tulee, niin silloin siinä vaiheessa jo, Niin. että hetkonen. Joo, kyllä se on tärkeä tietää. On. Muista veto. Tökkää. Hyvä haku oli, hei. Hienosti, hyvä. Hyvin hait mailan siihen, että syötön katkoo. Ja tippu. Hyvä. Ai sulla on mikki. Oh, Sä coachaat siihen Eki. livenä. Joo. Tsemppiä Ekille, kun katsot tätä videoa. Sä oot pelannut tosi hyvin ja paljon positiivisia aiheita sun tekemisessä. Mä luotan siihen, että jatko kehittyy ihan All-Stars-tason maalivahdiksi. Mut All-Starsiahan me... ja torjunta. Ja mä puhun nyt ihan niinku geneerisen No niin. All-Star-tason niinku. Ei muuta kuin tsemppiä ja torjuntaa. Mitä? Liilalta fanipostia sulle videolla, kun kattelet. Okei, selkeä. Haluatko mä tietää? Se oli itse asiassa ihan positiivinen. Okei. Kato, 4-0, 3-0, sulle ei ole hävittävää, haasta! Kamaa! Ja sit ylös! Pois vaan! Se oli aika paskasti pelattu. Ja kato, mut vastahyökkäys maali. Mut tossakin oli siis toi just 3-0, 2-0. Sulle ei ole hävittävää. Yleensä mä vedän ihan päinvastoin, että mä oon vaan syvällä. Koska jos on joku 2-3-0, niin sutta saadaan yhden syötöllä pelattua. Joo, siis totta kai siis sunhan pitää, että sä vois silloin se tässä näin sen levittää. Niin, vai koet sä, mikä sä koet, että on niinku iso kehityskohde, mihin pitäisi niinku keskittyä jatkossa? Sä näet sen ulkopuolisena mun mielestä paljon paremmin kuin minä itse näen. Joo, ehkä siinä, että kun peli tulee alueelle, niin just se mitä sä sanot, että sulla menee terä helposti tonne. Niin. Tolpan ulkopuolelle, eli siis... Se johtuu just en mä niinku halua tehdä sitä, se johtuu vaan siitä, kun mä yritän keskittyä Niin, vetoon niin, ja joo, se ei joo. vaan liike on jotenkin. Ei oo niistä muuta, että pääsee aina mihin haluaa. Koita sillä lailla, että koita olla yliajattelematta sitä. Niin. Kyllä se tulee. Ja just se, että sulla on niinku, meitä ei kiinnosta se, että onko äijä täällä, kun jos se kiekko on tossa, se, että se rintamasuunta, vetskari on koko ajan kiekkoon päin. Joo. Maljes! Nyt oli hyvä. Sehän on tosi raskasta just niinku olla, jos on joku alivoimakin. Meva, Ei tonne pääse. Ei riitä vauhti. Hyvä ja sit takaisin. Hyvä! Viime pelissä ei jäähy, kun meni tonne, ei vitti mennä. Hyvä. Terve! Luiste! Ei jumalauta. Ronnie back. Se on ihan hullu ekan seivi. Tässä niinku katsotaan, niin Liilahan olisi pitänyt siirtyä vähän tänne päin. Olis hullu eka Tässä seivi. näin. Niin Liila olisi pitänyt olla tässä blokkaamassa. Hullu eka seivi ja pakkeja ei näy. Ei vaan. Toi oli hyvä, kun sä lähit oikeesti. Nyt sä oot ruvennut vähän haastaa sinne sillä mailalla. Joo. Se on hyvä. Mut 3-1, toinen aalto, kolmas aalto, Joo, seitsemäs mä sain aalto. sen ekan vielä kiinni. Niin, ja kun aina voidaan kuitenkin, niin kun, että jos joku sanoo, että toi, että no joo, no tossa riparit kiinni ja se, että sä heittäydyt tonne kulmaan. No joo, no lähdetään siitä, että miten se tilanne, miten meillä voi tulla 1-3. Joo, mulla pakko seuraa sitä jatkaa. Niin. Joka on tossa. Miten meillä voi tulla 1 vs 3 vastahyökkäys meidän oman maalin eteen, niin se herää se kysymys ainakin mulla ensimmäisenä.
Sun pitäis tulla niinku tän jengin coachiksi oikeesti. Treeneissäkin laittaa tää puolustuskuntoon. Peleissä mä oon ollut kyllä ihan tyytyväinen oikeesti, mitä porukkaa No puolustaa. sanotaan näin, kyllä ne pelistatsikki puhuu puolestaan, että Niin. onko sun kolme peliä ja onko se 95 sun 97 ja 3 päästettyä maaliin. Niin. Mutta täytyy kyllä sanoa, että viime pelissä oli kaikki kyllä jumalat omalla puolella. Mutta, niitäkin tarvii, niitäkin tarvii, joo. Mut just se, että jos sä teet torjunnan, ja sit taas just se, että okei, no joo, sit sieltä pakki blokkaa, mut sä oot tehnyt sen sun työn. Sä oot ottanut sen ekan vedon. Tuollakin oli muutama maali just sillä että sieltä tulee veto, sä otat sen ensimmäisen vedon. Sä otat sen suoran vedon. Ja just se, että 2-1, ne on vaikeita tilanteita, 2-0 vaikea tilanne, mutta se niinku, että lähtökohtaisesti kaikki pitäisi lähteä. Et sä otat sen ykkösen kiinni. Joo, että sä otat sen vedon kiinni. Nyt on sun kakson syöttää. Hyvä oli ja sit ylös vaan ja tolppa kiinni. Hyvä. Oi, terve ja ylös. Ota vaan. Terve! Hain vielä telkkariin, mutta ei jäänyt haltuun. Mut kato, kun se ei jäänyt, niin me saatiin hyökkäys, mut sitten taas pakki mokas se siihen. Ota veto. Hyvä. Sitten tolppa kiinni. Hyvä Heikki. Vase! Hieno oli. Nice. 2-0. Tässä ja tässä. En mä tiedä, olisiko toskin pitänyt mailalla vaan yrittää. Tässä olisi niinku, jos meillä olisi pakkivalmentaja, niin ihan älyttömästi hommaa sille tällä hetkellä. Ja perkele odottaminen loppuu! Kato, alkaa jäämään. Maljes! Hyvä, terve. Kato mikä syötön katko. Toi oli niin selkeä jotenkin. Se oli aikaa reagoida. Ylös, hyvä. Vastaa, haasta, hieno. Pongaa, hyvää. Tässä vaiheessa loppui GoProsta akku, mutta oli vaan pari minuuttia jäätä jäljellä, niin ette missannut mitään. Iso kiitos vielä Markolle, toivottavasti tykkäsitte videosta. Kertokaa kommenteissa mitä olitte mieltä ja seuraava kerta.